läävi kankkunut tässä pilikkillä. Kestääkö makeella paine? Kyllä kai sinne. Ailostaa siihen malliin. Ei pienkin virre, niin eli Leino edelleen ykkönen. Make kakkonen, Sappinen niin haastaa pitkäksi takana ja sitten Pirrohonen neljäntenä. Tulee kun oikein perässä. Nyt rupes tekemään makea kaulaa. Niin, mutta se ottaa kiinni vielä, kun se make ottaa kuitenkin taas rauhassa tätä kurvia, niin Niko tulee täyttä laukkaa. Ja lähdetään sille viimeiselle kierrokselle. Ykköspaikka näyttää selvältä, mutta kuka oppi kakkonen? Kuka siellä on? Nikolta ajos alas. No, noin. Mitäs siellä Sappiselle käy sitten jotain? Mikä siellä helvetin, kun ne laukkaa?